Kannatko laima? Ei. Kaikille maailman lapsille. That's right, folks. Koskettava, puhutteleva, hauska. Mä ottaisin kärpäsen asuun, mutta mä suosittelen kaikille pahoittelijaksi. Tää on tosi paha. Pienenä, koska olen nähnyt Nosferatu-elokuvan aivan liian aikaisin ja pelkoni vampyyrejä kohtaan oli suunnaton. Niin mä ajattelin, että jos vampyyri, kun se tulee tosta seinän vierestä tänne makuuhuoneeseen, niin mä oon peiton alla. Ja sit mä sanon sille, että joo, sä et pysty puremaan mua kaulaan, koska mä oon oikeesti semmosen tulitippuaskin kokonen, niin mä oon ohut, sun hampaat menee minusta ohi. Mä varmaan sanoisin tän saman. Pörrätä maailmassa noin kärpäsenä, jota ne kaikki vain kyttää ja jahtaa. Kurjalta sellainen tuntua mahtaa.